Hei! Tässä videossa kerron teille jälleen väitetysti tosia kauhutarinoita, jotka olen löytänyt internetistä. Kaikkien tulevien tarinoiden väitän olevan tosia, mutta koska ne on otettu internetistä, ei niitä voida varmistaa. Tarinoita ei ole sanaan käännetty, mutta niiden juoni on säilytetty ennallaan. Tällä kertaa aiheena ovat metsissä tapahtuneet kauhutarinat. Mikä ei pidä tulevasta videosta ja haluat jotenkin tukea kanavani toimintaa, niin tilaathan kanavan ja tykkäät videosta. Tämä auttaa kanavani valtavasti. Tulevien tarinoiden aiheita voi ehdottaa kommentteihin. Sitten ei muuta kuin laittakaa valot pois ja nauttikaa tarinoista. Ensimmäinen tarina. Tämä tapahtui minulle, kun olin nuori teini. Silloin meillä oli tapana käydä metsässä juomassa alkoholia ja polttamassa tupakkaa. Lähimetsässämme sijaitsi pieni huvimaja, joka soveltui tähän tarkoitukseen erinomaisesti. Se oli myös suojassa utelialta katseelta. Eräänä yönä menimme sinne jälleen kaverin kanssa. Se yö oli erityisen pimeä ja se onkin jäänyt mieleeni. Tämä ei meitä kuitenkaan haitannut. Tapasimme kaverini kanssa metsän laitamilla ja lähdimme kohti huvimajaa. Matka sinne ei ollut kovinkaan pitkä ja iloksimme huomasimme, ettei siellä ollut ketään muita. Näin ei myöskään yleensä ollut. Olihan metsä tuolloin aivan pilkkopimeä ja kukaan normaali luonnosta nauttia tuskin eksyisi sinne. Menimme majan penkeelle ja sytimme tupakat. Viettimme siellä aika kauan jutellen ja viettäen iltaa. Koko tuona aikana emme nähneet ketään. Lopulta päätimme, että oli aika palata takaisinpäin. Nousimme ylös penkeiltä ja lähdimme kävelemään poispäin. Kun emme enää nähneet huvimajaa, kuulimme jotakin todella karmivaa. Aivan hirvittävän huudon. Metsä kaikui sen voimasta ja me jähmetymme paikoillemme. Se kuulosti aivan siltä, kuin ihmistä olisi revitty kappaleiksi. Se kuulosti miehen ääneltä. Olimme hetken täysin lamaantuneita, kunnes huuto kuului uudestaan. Silloin lähdimme juoksemaan pois niin kovaa kuin pääsimme. Metsä oli pilkkopimeä, mutta pääsimme silti etenemään. Pysähdyimme kaverin kanssa vasta, kun olemme hyvän matkaa pois metsän alueelta. Emme varmaan ole koskaan aikaisemmin juokseet niin lujaa ja puuskutimme aika lailla. Kumpikaan meistä ei kuitenkaan tiennyt, mistä tuollainen ääni voisi olla lähtöisin. Sen verran asia kuitenkin jäi vaivaamaan meitä, että päätimme seuraavana aamuna mennä tarkistamaan asian. Seuraavana päivänä menimmekin metsään, mutta kuten arvata saattaa, niin emme löytäneet mitään, mikä viittaisi mihinkään epätavalliseen. Tulimme siihen lopputulokseen, että tapahtumille oli kaksi mahdollista selitystä. Joko joku pilaili kustannuksellamme ja päätti pelotella meitä, tai sitten joku oikeasti koki todella hirvittävän kohtalon tuossa yöllisessä metsässä. Ensimmäinen vaihtoehto olisi paljon mukavampi, mutta tuntuu jotenkin epätodennäköiseltä, että joku olisi huomannut meidät metsässä ja päättänyt tehdä kepposen meille, koska me emme nähneet ketään. Toisessa vaihtoehdossa taas tekijä tuskin huomasi meitä ja siltä se vahvasti vaikutti. Toinen tarina. Minä asun syrjässä metsässä. Viihdyn erakkona ja nautin luonnon rauhasta. Elän Alaskassa, jossa talvi on pitkä ja illat ovat todella pimeitä. Mieleeni on kuitenkin jäänyt eräs erityisen karmiva tapaus. Istuin kotonani eräänä iltana ja siinä illassa oli jotakin todella omituista. Pimeys tuntui todella painostavalta ja oli hiiren hiljaista. Tuo painostava pimeys jatkoi koko yön ajan. Aamulla, kun menin ulos, huomasin maassa jalanjälkiä, jotka tulivat metsästä ja kiersivät taloni. Ne ovat paljon suurempia kuin eläimen jäljet ja näyttivät ihmismäisiltä, mutta jokin niissä ei silti ollut kohdallaan.
Niissä oli jotain todella omituista. Ajattelin, että ne ovat ehkä metsästäjän tai retkelijän jälkiä, mutta sisimmässäni tiesin, että se tuskin pitää paikkaansa. Kukaan ei kulkisi tuossa säässä ulkona keskellä yötä ilmoittamatta itsestään. Parin seuraavan päivän ajan minusta tuntui, että minua tarkkaillaan, ja en saanut jälkiä mielestäni. Päätin lähteä seuraamaan niitä ja katsomaan, minne ne menisivät. Pakkasin mukaani lämpimästi vaatetta ja kiväärin. Kun lähdin seuraamaan jälkiä, niin ne näkyvät enää todella heikosti, mutta ne pystyi silti helposti erottamaan. Vilkuilin ympärilleni, kun seurasin jälkivanaa. Pimeys tuntui jostakin syystä jälleen todella painostavalta. Olin seurannut jälkiä jo hyvän matkaa ja aion jo kääntyä takaisinpäin, kun näin sen. Omituisen hahmon pimeydessä. Se oli todella pitkä ja sen piirteet olivat tummat. Lisäksi sen hampaat välkkyvät sen hymyillessä. En kuitenkaan erottanut sitä kunnolla pimeyden takia. Kauhuissani kohotin aseeni sitä kohti. Tämän nähdessään se kuitenkin kääntyi takaisin pimeyteen ja pakeni. Minä palasin kauhun vallassa kotiini ja lukitsin ovet ja ikkunat. Seuraavana päivänä tuli jälleen lunta ja jäljet peittyivät täysin. Onnekseni en nähnyt tuota hahmoa enää koskaan. 3. tarina. Tämä tapahtui, kun menin kaverini kanssa telttailemaan erään järven rannalle. Otimme pari telttaa mukaan ja menimme kauniisiin luontokohteeseen nauttimaan luonnosta ja hyvästä seurasta. Pystytimme telttamme ja teimme nuotion veden ääreen. Sitten sytytimme tulen ja korkkasimme oluet. Sitten juttua lensi. Laitoimme myös matkakäyttimen päälle, josta kuuntelimme musiikkia. Ilta alkoi hämärtää ja pimeys laskeutui järven ylle. Olin juuri ottamassa uutta olutta käteeni, kun kaverini katse terästyi ja hän osoitti kädellään järven selälle. Samalla hän käänsi musiikkia hiljemmalle. Yritin siristää silmiäni, mutta en nähnyt mitään. Kysyimme, mitä tapahtuu, ja kaverini sanoi, että tuolla on jotain. En vieläkään nähnyt mitään, ja menin telttaan hakemaan taskulampun. Kun olin saanut sen haettua, sytytin sen, mutta vieläkään mitään ei näkynyt. Kuulimme kuitenkin omituista loisketta, joka oli sen merkki, että todennäköisesti järvessä oli jotakin. Katsomme toisiamme epäuskoisena ja sammutimme kaiuttimen kokonaan. Sitten kuuntelimme ympäristöä. Pitkään aikaan ei kuulunut mitään ja aloimme pikkuhiljaa taas rentoutua. Juttu alkoi taas virrata ja pian unohdimme tuon tapahtuman. Aikaa kului ja jonkin ajan kuluttua menimme telttoihimme nukkumaan. Silloin, kun asettelin makuupussiani paikoilleen, tuli mieleeni sangen elävästi tuo aikaisempi tapahtuma. Olin teltassani yksin ja kaverini olivat toisessa teltassa. Yön pimeydessä ja yksinäisyydessä ajatukset alkoivat laukkaamaan. Tätä pohjaa vasten ei siis ole ihme, etten saanut unta. Jossakin vaiheessa valvoessani kuulin räsähdyksen. Kaikki aistini terävöityivät. Uskoin kuitenkin vielä, että saatoin vain kuvitella kaiken. Sitten kuului uusi ääni ja askelia, jotka tulivat lähemmäs. En tiennyt, oliko kyseessä eläin vai ihminen. Askeleet loppuivat aivan telttamme viereen. Sitten kuului aivan hirvittävä huuto. En tiedä, oliko se miehen vai naisen huuto. Tämän jälkeen tuli hiljaista ja laitoin kaverilleni viestiä, että meidän täytyy nyt juosta. Pian heiltä tuli viesti, että reitti on selvä ja nyt mennään. Juoksin päätä pahkaa autollemme, jonne oli onneksi lyhyt matka. Vietimme sen yön autossa ja aamulla palasimme hakemaan tavaroitamme, jotka onneksi olivat kaikki tallessa.
Emme vieläkään tiedä, mitä telttamme vierellä tapahtui sinä iltana. Olen vain kaikki todella kiitollisia, että pääsimme ehjinä ulos. Kiitos videon katsomisesta. Mikäli pidit siitä, niin tilathan kanavan ja tykkäät videosta. Tulevien kauhutarinoiden aiheita voi myös ehdottaa kommentteihin. Muuten se on moi moi ja nähdään taas seuraavalla kerralla.